Morjesta taas Molaritupesta. Muistatteko, kun eräällä aiemmalla videolla sanoin, että Yleisradion hallituksen puheenjohtaja Matti Apusen pitäisi erota? Se liittyy siihen, kun Apunen silloin sanoi toimittaja Matti Kuusela niin sanottuun Sepite-skandaaliin liittyen, että journalismissa pitäisi olla tilaa leikittelylle. Muutenkin tämä Kuusela entinen esimies ja päätoimittaja otti monin mielestä siihen asiaan sellaisen hyvin vähättelevän suhtautumisen, että ei se niin tarkkaa, jos se vähän menee journalismissa fiktiot ja faktat sekaisin. Ja mielestäni se vähättely aiheutti luottamuspulaa, mutta hän ei eronnut. Ei sitä nyt oikein kukaan poliittisesti merkittävä ihminen vaatiakaan, jos yksikään. No, nyt sitten Apunen nousi otsikoihin uudelleen mielestäni aika erikoisesta toiminnastaan, mutta minkä Apunen esittää hänelle ihan normaali toimintana. Paljastui nimittäin, että Apunen on soitellut Yleisradiota arvostelleille kansanedustajille, ainakin parille, puheluita moittivassa sävyssä. Asian nosti esille X:ssä keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu. Ja Aittakumpu kirjoitti seuraavalla tavalla. Sain tänään illalla yhden poliittisen urani oudoimmista puheluista. Ylen hallituksen puheenjohtaja Matti Apunen soitti ja väitti, että halveksin Yleä ja Ylen henkilökuntaa, koska olin aplodeerannut Ohiselle Purran julkaisulle ja kehottanut leikkaamaan Ylestä. Ja Aittakumpu sitten jatkoi vielä, että Apunen myös väitti kommenttini merkitsevän sitä, että haluan leikata Yleltä yksittäisen ohjelman perusteella. En toki ollut samaa mieltä, koska olen kannattanut Yleltä leikkaamista pidempään. Aittakumpu myös sanoi, että ihmettelen Apusen toimintaa Ylen hallituksen puheenjohtajana. Toivottavasti hänellä ei ole tapana soitella tyylittömiä puheluita myös laajemmin kansanedustajille, jotka suhtautuvat Ylen rahoitukseen ja sisältöihin kriittisesti. Mutta Apusella on tapana soitella vähän laajemminkin. Nimittäin myös kansanedustaja Joakim Vigelius sanoi, että myös hän on päässyt nauttimaan näistä Apusen yhteydenotoista. Vigelius kirjoitti myös X:ssä, että hyvä, että Ylen hallituksen PJ Apusen yrityspaineesta Ylelle kriittisiä päätöksentekijöitä on noussut esiin. Hän on tehnyt sama aiemmin myös minun suuntaani. Syksyllä Ylen hallintoneuvoston vierailtua Ylen tilassa lähestyi Apunen minua tilaisuuden jälkeen. Hän alkoi poikkeuksellisen suorasukaiseen sävyyn tivata, miksi perussuomalaiset ovat niin ylevihamielisiä, ja arvosteli PS:n esittämiä Yle-leikkausten suuruutta. Apunen oli epäilemättä tietoinen, että minut oli pari viikkoa aiemmin nimetty PS:n edustajaksi työryhmään, jossa määritellään muutoksia Ylen rahoitukseen ja lainsäädäntöön. Ja Vigelius myös jatkoi vielä sitten, että hetken kestäneessä keskustelussamme Apusen lähestymistavassa ei ilmennyt lainkaan sovittelevuutta, vaan voimakasta arvostelua ja kyseenalaistusta PS:n esittämää Yle-kritiikkiä kohtaan. Eikä yksin omaan koskien rahoituksen vähentämistä, vaan myös vaatimuksia Ylen lakisääteisten tehtävien rajaamisesta ja avoimuuden lisäämisestä. Niistäkään Apunen ei ollut mielessään. No eipä tietenkään ollut. Kukapas niistä mielessään olisi. Päätöksentekijänä Aittakummun minun tai jonkun toisen on selvästi korrektimpaa linjata näkemyksiään Ylestä kuin Ylen hallituksen puheenjohtajan sättiä päätöksentekijöitä Yle-näkemystensä linjaamisesta. Näin kirjoitti Vigelius. No nimenomaan. Aittakumpu ja Vigelius ovat siis demokraattisesti valittuja päätöksentekijöitä. Heidän yksi tehtävänsä on totta kai verorahojen käytön arviointi ja kohdentaminen. Apuselle ei ole annettu mitään sellaista valtaa. Ei häntä ole valittu päättämään Ylen budjetista. Häntä ei ole valittu sanelemaan siitä, että millä tavoin poliitikot saavat Yleisradiosta ja sen rahoituksesta keskustella. Ei hän ole mikään sellainen moderaattori siinä. Voisi jopa sanoa, että hän on roolinsa Ylen takia varsin jäävi ottamaan kantaa tähän Ylen rahoitukseen. Eli joo, kansanedustajat ovat vastuussa kansalle, eivätkä Matti Apuselle. Apunen on Ylellä merkittävässä asemassa, joten siinä mielessä tuntuu vähän arveluttavalta, että tuollaisen mediajätin hallituksen puheenjohtaja ottaa henkilökohtaisesti yhteyttä poliitikkoihin ja moittii heitä sitten näissä puheluissaan. Tiedämme hyvin, miten tärkeää suotuisa tai epäsuotuisa julkisuus on poliitikoille. No Apunen ei Ylellä toki juttuja laadi, mutta hän on kuitenkin erittäin merkittävä vallankäyttäjä Yleisradiossa siellä niin kuin taustalla. Mistä kertoo sekin, että hän on ottanut itselleen tällaisen roolin, soitella poliitikoille moittimispuheluita ja Ylen nimissä, Ylen edustajana. No, jos katsotaan näitä Ylen hallituksen tehtäviä, ja Apunen on siis tämä hallituksen puheenjohtaja, niin näissä tehtävissä on muun muassa seuraavaa. Yhtiön toimitusjohtajan nimittäminen ja erottaminen, yhtiön muun ylimmän johdon valinta, seuraavan vuoden talousarvion päättäminen, yhtiökokouksen koolle kutsuminen ja siinä käsiteltävien asioiden valmistelu, vuosittaisen toimintakertomuksen antaminen yhtiön toiminnasta viestintävirastolle sekä
Sen lisäksi hallitus valmistelee yhtiöstrategian ja nimittää sananvapauslain edellyttämät vastaavat toimittajat. Eli käytännössä Matti Apunen Ylen hallituksen puheenjohtajana on todella merkittävässä asemassa erityisesti noissa henkilöstövalinnoissa. Ja sitä kautta tietenkin Ylen linjassa, koska Ylen johto vetelee päälinjat. Ja minun mielestäni erityisesti kun tämä Apusen johtama hallitus nimittää vastaavat toimittajat, jotka ovat sitten hyvin konkreettisesti ohjaamassa sitä Ylen journalistista linjaa, niin sitä kautta Apusella on mielestäni kyllä melkoinen valta. No, Vigelius koki Apusen paineistanen, Ylelle kriittisiä päätöksentekijöitä, ja Aittakumpu myös minun tulkintani mukaan koki aivan samoin. Hän kirjoitti muun muassa, että Yle on eduskunnan alainen laitos, Yle taas käyttää poliitikkoihin hyvin merkittävää mediavaltaa. Ylen hallituksen puheenjohtajan toiminta ei ainakaan nostata luottamusta hänen toimintaansa. Hänen roolissaan tollainen käytös ei yksinkertaisesti ole asiallista ja sopivaa. Iltalehti kysyi Aittakummulta, että koitko puhelun painostuksena? Ja hän vastasi, että no, sen voi mun mielestä jokainen tulkita, oliko tuo painostusta vai ei. Todella erikoinen puhelu ja sävy. No minun mielestäni tuo oli tarpeettoman välttelevä vastaus, koska tuossahan kysyttiin Aittakummun omaa kokemusta, eikä sitä, että oliko se painostusta. Nehän voivat tietenkin olla kaksi eri asiaa, mutta itse luen tuon niin, että kyllä hän koki ton jollain tapaa painostavana. Kuten aiemmin sanoin, Apuse olisi pitänyt erota, mutta hän ei eronnut, ja tässä nyt ollaan. Tällaista toiminta sitten on. Ilta-Sanomien entinen vastaava päätoimittaja Antti-Pekka Pietilä, hän silloin Kuusela-kohun aikoihin vaati Apusen eroa. Hän silloin perusteli sitä muun muassa vetoamalla Ylen maineeseen ja journalistien uskottavuuden palauttamiseen. Hänen mielestään Apunen ei saa olla valitsemassa Ylelle uutta päätoimittajaa. No niinpä, mutta valitettavasti Yleisradion valitsema toimintatapa näissä uskottavuusasioissa, uskottavuuden ylläpitämiseen on lähinnä arvostelijoidensa syyllistäminen. Ylehän on vuosikaudet muun muassa niin sanotusti kaasuvalottanut kansaa siihen, että ken rohkenee arvostaa Ylen toimintaa, se keikuttaa venettä, se horjuttaa instituutiota ja jopa itseään demokratiaa. Siis kaikki tämä ihan vaan sillä, että jos joku vaikka katsoo, että Ylen budjetti on liian iso. Siis Yle tykkää jopa leimata arvostelun suorastaan vaaralliseksi. Se esittää, että ihmiset, jotka arvostelevat Yleä, on jotenkin arveluttavia, kenties itse jotain disinformaation levittäjiä. Yleltä usein esitetään myös syytöksiä Unkarin tiestä, kun Yleä kritisoidaan. No onko tällainen toiminta, mitä Apunen nyt on tehnyt, sitten jonkinlainen käänteinen Unkarin tie, kun kansanedustajat kokevat Yleisradion johdon taholta tulevan itsensä kohdistavaa paineistusta? Siis tilanteessa, jossa eduskunnassa päätetään Ylen saamista valtavista rahasummista. Vai miten tällaista nyt pitäisi kutsua? Mutta eihän se nyt millään noin saa mennä. Et totta kai kansanedustajien täytyy voida arvostella Yleä ja päättää Ylen budjetista vapaasti, ilman että mediajätin edustajista ollaan yhteydessä heihin tuolla tavoin paheksuvan sävyyn ja niin kuin vastauksia tivaten. Et sehän voi jopa vaikuttaa kuin herkemmän edustajan päätöksiin. Sellainen herkempi edustaja ei välttämättä uskalla sitten tuoda edes niitä kokemuksia julkisuuteen. Et onneksi tämä Aittakumpu nyt ei ole sellainen. Ei ole tietoa, onko Apunen soitellut useammallekin kansanedustajalle tällä tavoin, mutta hän kuvasi toimintansa Helsingin Sanomille niin, että hänen mukaansa tämä yhteydenpito poliitikkoihin on aivan normaalia. Hän muun muassa sanoi, että ensinnäkin Yleisradion hallituksen puheenjohtajan ja hallintoneuvoston jäsenten tehtävä on käydä tätä keskustelua. Tehtäväni on varmistua siitä, että hallintoneuvoston jäsenillä on hyvät ja riittävät tiedot päätöksenteon tueksi. Puhun satojen ihmisten kanssa vuodessa ja siinä on monenlaisia poliitikkoja ja tietenkin juttelen hallintoneuvoston jäsenten kanssa. Halusin varmistua, että he tietävät, mitä siitä seuraa, sellainen leikkaus nopeasti ja kertakaikkisesti tehdään. No tuo lausunto ei minun mielestä toimi erityisen hyvin hänen puolustuksenaan, jos tällainen toiminta on tosiaan hänelle aivan tavallista ja jatkuvaa. Hän kun ei näytä näkevän toiminnassaan mitään epäasiallista tai epätavallista. Iltalehdessä Apunen sanoi, että halusin vain selventää, mitä hän tällä tarkoitti ja mitä mieltä hän oli tästä Purran ulostulosta. Hän ilmoitti, ettei ole mulle selitysvelvollinen, eikä tietysti olekaan, mutta aina hän voi kysyä. Halusin tiedostaa häneltä, että kun työryhmä on nyt loppumetreillä tekemässä omaa työtään, niin mitä hän tarkoitti tällä lähellä väliintulolla? Ja eikö olisi asiallista, että työryhmä annettaisiin tehdä työnsä loppu? Siis vain asiallista. Kun poliitikot tekevät työtään, niin eihän poliittinen keskustelu aiheesta ole asiatonta. Tuohan on aivan älytön ajatus.
Sen sijaan Apunen, joka edustaa tätä organisaatiota, jota poliitikkojen työryhmä nyt käsittelee, niin hän sitten menee ottamaan yhteyttä työryhmän jäseneen, ja tämä ei sitten Apusen mielestä mitenkään sitä työrauhan häiritsemistä. Tämä Apusen selitys on hyvin nurinkurinen. Totta kai poliitikot, jotka itse tekee tuota työtä tuossa työryhmässä, saa myös julkisesti keskustella asiasta. Tämä on aivan älytön selitys. Mielenkiintoista tässä on sekin, että Apunenhan ennen nimitystä Yleen itse arvosteli kovastikin Ylen rahoitusmallia. Siis aikanaan 2013 Apunen sanoi Ylelle seuraavalla tavoin. Olen vapauden ja valinnanvapauden aktiivi, enkä pidä pakkomaksuajatuksesta. Ihmisillä pitäisi olla mahdollisuus äänestää lompakoillaan ja äänestää jaloillaan. Vaimosta ja kirkosta voi erota, mutta Yle-verosta ei. No nythän sitten sättii kansanedustajia, jotka katsovat, että Ylen budjetti on paisunut liian isoksi. Haluaisin kyllä kuulla Apuselta, mitkä ovat hänen nykyiset mielipiteensä vapaudesta ja valinnanvapaudesta. Onko hän nyt näiden asioiden aktiivi yhä? Joo, no toivottavasti joku toimittaja sitä häneltä kysyisi. Aittakumpuhan pohti, että tekeeköhän Yle juttuja Apusen toiminnasta. Niin, no katsotaanpa. Siis jos Yle on vallan vahtikoira, niin siitäkin voidaan olla montaa mieltä, mutta kuka on sitten tämän Ylen vallan vahtikoira? Kuka vahtii vahtiota? En itse nyt ihan valtavasti pidättänyt hengitystä sen suhteen, että tekisikö Yle Apusen toiminnasta juttua. Ja tein kuitenkin äsken hakukoneella haun viimeisen viikon ajalta. Ja tästä Apusen toiminnasta jutun olivat tehneet Iltalehti, Ilta-Sanomat, Helsingin Sanomat, Keskisuomalainen, Karjalainen, Suomenmaa, Verkkouutiset, Etelä-Suomen Sanomat, Itä-Häme, Suomen Uutiset ja pari muuta. Jopa 2 plussan keskustelussa oli juttu tästä asiasta, mutta ei. Silmiini ei sattu yhtäkään Yle-radion tästä tekemään artikkelia. Ei yhtään. Hain vieläpä sitten varmuudeksi pelkästään niin kuin rajaten sen haun yle.fiin. Ei löytynyt yhtään artikkelia. Että näin. Kenties tämä vastaa siihen Aittakummun pohdintaan, että miten Yle sitten suhtautuu tällaisiin asioihin. No, hiljaisuudella. Että onhan tämä vähän erikoista menoa. Kyllä sanoisin, että tämäkin osaltaan todistaa siitä, että Ylellä on liikaa valtaa, sillä on liikaa rahaa. Ja riippumattomuus mediassa tietenkin on erinomainen asia ja etenkin valtion median pitäisi olla riippumaton. Mutta sen pitäisi mielestäni myös olla puolueita ja kaikin tavoin sellainen moitteeton toimija. Ja minä en usko, että Yle tällä hetkellä on sitä tai on ollut sitä pitkään aikaan, jos koskaan. Ja siinä mielessä kyllä on ihan perusteltua pohtia, että pitäisiköhän siitä vähän leikata tuota budjettia ja muutenkin kenties yrittää ohjata sitä vähän objektiivisemmalle tielle. Tällä hetkellä se näyttää vaan hyvin vaikealta. Ylen rahoitukseen on todella vaikea koskea, etenkin kun eduskuntapuolueet monet on sitä mieltä, että siitä pitäisi olla jonkinlainen yksimielisyys, mikä tarkoittaa sen, että jos Yle vaikka ihan hurjasti vetää tiettyyn poliittiseen suuntaan kallellaan, niin sieltä poliittisesta suunnasta sitten voidaan sanoa, että ei, me ei haluta, että Ylen kosketaan. Ja silloin ei ole sitä yksimielisyyttä ja silloin Yleltä ei leikata. Eli minusta se yksimielisyyden ajatus on näissä aivan käsittämätön. En todellakaan kannata sitä. Mutta joo, tästä tällä kertaa. Muistakaa yläpeukutus, muistakaa patreon.com/molaritupe ja palataan pian. Okei, morjens.